kakkoskaavien ottelu. Lambert Mustanen, Lambert syöttää 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Syötövaihto 1-2. Hyvä. 2-2. Sieltä vaihto 3-2. Viisi-kaksi. Piste. Olisi siinä. Syötövaihto 3-6. Oli se ihan takana valmiin. Syötövaihto 7-3. Kahdeksan-kolme. Syötövaihto 4-8. Viiskasi. Sieltä vaihtoi 9-5. Yli. 10-5 eräpallo. Erää Lambert 11-5.
ottelun toinen erää. Lambert johtaa 1-0, syöttää 0-0. Syötövaihto 1-0. Kaksi nolla. Sieltä vaihto 1-2. Sieltä vaihto 3-1. Sieltä vaihto 2-3. Tasakolo. Neljä kolme. Viis kolme. Sieltä vaihto 4-5. Sieltä vaihto 6-4. Sieltä vaihto 5-6. Yli. Syöttö. Syöttö oli yli mun mielestä. Kyllä mä sanoisin jo pari kertaa, mutta ei vissiin kuullut. Syötä vaihto 7-5. Syötä vaihto 6-7. Sieltä vaihto 8-7. Sieltä vaihto tasakasi. Sieltä vaihto 9-8. Kymmenen kahdeksan eräpallo. Sieltä vaihto 90 eräpallo. Kymmenen kymmenen. 11-10 eräpallo. Oikein. Erä Mustonen 12-10.
pelataan ottelu kolmas erä. Erät 1-1, Mustonen syöttää 0-0. Syötä vaihto 1-3. Syötä vaihto 4-1. Kiitos. Syötä vaihto 2-4. Sieltä vaihto 5-2. Sieltä vaihto 3-5. Sieltä vaihto 6-3. Seiska 3. Sieltä vaihto 4-7. Viisi 7. Sieltä vaihto 8-6. Latalle. No. Nopas olisi vähän liikaa, sori. Pelataan letpallo, 8-6. Sieltä vaihto 7-8. Kymmenen kahdeksan eräpallo, vasen puoli. Sieltä vaihto 90 eräpallo. Hyvä!
10-10. Syötä vaihto 11-10 eräpallo. Syötä vaihto tasa 11. Syötä vaihto 12-11 eräpallon. Syötä vaihto tasa 12. Kolmetoista, 12 eräpallo. Syötä vaihto tasa 13. Neljätoista, 13 eräpallo. Lambert 15-13. Viisitoista sekuntia. Pelataan ottelun neljäs erää. Lambert johtaa 2-1. Syöttää 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Syötä vaihto 1-2. Syötä vaihto 3-2. 3-2. Neljä kaksi.
5-2. Sieltä vaihto 3-6. Sieltä vaihto 7-3. Action column. Sieltä vaihto 4-8. Yhdeksän neljä. Sieltä vaihto 5-9. Sieltä vaihto 10-5 eräottelupallo. Erä Lambert 11-5 ottelu 3-1.